Ja numerolla yksi sieltä näyttäisi Koskimaa. Jari Koskimaa ähtäri Opel Astralla menee kärkeen. Kaksi numerolla sieltä näyttää Jukka Oja, tamperelaiskuljettaja Renault Cliolla. Taisteli myöskin tuosta kärkeenmenosta, mutta kyllä se Koskimaa taitaa sen itselleen napata. Näin numero yksi, ja se on Jari Koskimaa, ähteriläiskuljettaja, joka tulee kärkipaikalla. Oja on siinä kakkospaikalla, ja numero kolme, eli Tuuli on Rusilla käy heittämässä siellä sitten Opel Astrallaan lisälenkin. Numerolla seitsemän. Onko se Hassin ajokki sitten tuo seiska? Voitto Hassi Nurmijärven Hyvinkään urheiluautoilijoista Pösöllä. Koskimaa keventävälle kärkipaikalla edelleenkin. Ja numerolla kaksi Jukka Oja, tamperelaiskuljettaja, kakkospaikalla. Ei kärki kaksikko mene lenkille. Seiska, eli Hassi sieltä käy heittämässä. Ja näin numerolla neljä ajava Mäkinen nousee hänen ohi. Ja samoin Tuuli-Joanna Rusila menee. Näin on sitten Hassi paketin viimeisenä, kun lisälenkiltä tuli. Ja sieltä tulee sitten Jari Koskimaa, ähteriläiskuljettaja, kärkipaikalla lisälenkille. Jarikin on nyt sitten lähdettävä tuolla Opel Astra G-kellään. Ja näin sieltä kipuaa piippuhyllylle ja leikkaa tuonne lisälenkille. Niin sinne menee myöskin Jukka Oja. Ja kolmosena ajava numerolla neljä menevä Tommi Mäkinen. Ja näin Koskimaa voittaa, ja oliko Tuuli-Joanna kakkonen, Oja kolmas, Hassi neljäs ja sitten Mäkisen Tomi, nokialaiskuljettaja Bravollaan viides. Ja seuraavassa lähdössä sitten mukana numerolla 11 ajava Pasi Helin Lempäälän urheiluautoilijat Ford Focuksella. Numerolla 12 ajaa Jarmo Mursula Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijat Fiat Bravolla. 14 numerolla ajaa Tero Mäihäniemi Nokialta Peugeota 206. Numerolla 16 ajaa Laura Suvanto ja Turun urheiluautoilijat Volkswagen Golfilla. Ja vielä mukaan 17 numerolla ajava Mika Jalava Kauhajoen urheiluautoilijat Renault Cliolla. Niin näin lähdetään. 14 numerolla ajava Mäihäniemi ottaa kärkipaikan ja sitten 12 numerolla Mursula tuohon kakkospaikalle keltaisella Fiat Bravolla. Näin tullaan hevosen kengästä ulos. Kolme autoa liki rinta rinnan sieltä tullaan ja sitten jakaudutaan pikkuhiljaa. 14 Mäihäniemi ottaa kärkipaikan, 12 Mursula edelleen kakkospaikalla, 11 Helin kolmospaikalla. Ja mitä sitten, lähdetäänkö lisälenkille ollenkaan? 17 numerolla ajava Mika Jalava käy heittämässä lisälenkin. Ja 16 ei haittaa mitään. 16 ja Laura Suvanto Turun urheiluautoilijoista menee edelleen tuolla nelospaikalla. Pikkusen on irtaantunut Mäihäniemi tuosta kakkos-kolmos-nelos ryhmästä, joka tulee takasuoralle ja käyvät siinä kiivasta vääntöä. Laura Suvanto yrittää nousta kolmospaikalle, ei onnistu. Mitä tehdään sitten kärjen osalta? Mäihäniemi ei lähde lisälenkille, jättää sen viimeisen varaan. Eikä sinne lähde myöskään 12 Mursula eikä 11 numerolla ajava Helin. Suvanto sen käy heittämässä ja niin se oli myös tuo 17 Jalava. Eli nyt ovat sijoilla 5 ja 4-5 paikalla olevat Jalava ja Suvanto käyneet lisälenkin heittämässä, ja nyt on sitten paikka iskeä tuohon imustaan mahdollisimman lähelle tuota ryhmää ja päästä sitten suoralla ratalinjalla, sillä kärkikolmikon on lisälenki heitettävä Mäihänimellä sen verran etumatkaa muihin, että tuolta helppo heittää lisälenki ja tulla voittajana maaliin. Näin Peugeot 206 tulee ensimmäisenä, sitten numerolla 12 ajavaa. Eikä mitään, kyllä näkisin, että sieltä Suvanto nousee hienosti kakkospaikalle. Oikeaan aikaan haettu lisälenkki ja näin tulee kakkoseksi. Kolmas on sitten Mursula, neljäs numerolla 11 ajanut Helin ja viides 17 numerolla ajanut Jalava.
Tässä nähdään tuo lisälenkki, kun sen oikein luetaan ja se oikein otetaan, niin Laura Suvanto sen teki kaikkein kätevimmin ja hoiti tyylikkäästi tuon oman lisälenkkinsä. No niin, yritetään taas päästä jyvälle, eli tämä 1600 toinen lähtö, ja siinä tosiaan mukana 245 kuljettajaa. Siellä on numerolla 99 ajava Ville Oinonen Karstulasta Toyota MR2, sitten numerolla 19 ajaa Hannu Burenius Salon urheiluautoilijoista. 66 numerolla ajaa Toni Kangasaho Pohjois-Suomen Fiat Bravolla. Ja numerolla 60 Antti Kallio, Ähtärin urheiluautoilijat. Ja tuo 111. Täytyy sanoa, että minun papereissani ei sitten 111 ole. Ellei se sitten ole Jukka Ylihellä. 66, sieltä tulee kuitenkin Kangasaho kärkipaikalla. Ja sitten oletetaan, että tuon tulisi Jukka Ylihellä Huittisten kuljettaja Fiat Bravolla. Siihen ehkä sopisi 60, käy heittämässä lisälenkin Antti Kallio, ähtäriläiskuljettaja lisälenkiltä pois. Ja näin tullaan viimeistä kertaa ruutulippu valmiina ottamaan tämän luokan kuljettajat, ja 66 sieltä menee lisälenkille, ja se on Kangasaho, menee myös Ylihellä, ja täältä sitten kumpiko, kyllä sanoisin, että numero 99 sieltä ennättää ennen Ylihellää maaliin. Ja seuraava lähtö on siinä mukana numerolla 2 Jukka Oja Tampereelta Renaultilla. 111 Jukka Ylihellä Huittisista Fiatilla. 7 voitto Haassi Hyvinkäältä Peukeutilla. Menee kärkipaikalle siinä. 16 numerolla ajaa Laura Suvanto turkulaiskuljettaja Golfilla. Osoitti hienoa lukua tuon lisälenkin lukemiseen tuossa ekassa lähdössä, ja vielä 19 Hannu Burenius salolaiskuljettaja Audi A3. Siinä tämän lähdön kuljettajat 245, kaikki ovat mukana, ja Hassi siellä tulee kärkipaikalla. Voitto Hassin hyvinkäläiskuljettaja, ja 111 numerolla Ylihellä lähtee lisälenkille, sekä 19 Burenius, he hoitavat lisälenkin alta pois ja näin Suvanto siellä golfillaan hienosti kolmospaikalla, ja katsotaan sitten miten tuo kärkikolmikko nyt sitten lukee tuon lisälenkin, koska tänne tulevat tosiaan 111 ja 19, jotka kävivät tuon lisälenkin heittämässä. Näin tullaan, Hassi edelleen kärjessä, Oja kakkosena, Suvanto kolmantena, ja näyttää siltä, Oja lähtee, Jukka Oja lisälenkille, ja niin menee myöskin Laura Suvanto. Tulevat sieltä kakkos-kolmos paikoille, ja 111 numerolla sieltä Ylihellä aivan siihen Lauran iholle kiinni, mutta ei pääse ohitukseen. Ja täältä edelleenkin Hassi kärkipaikalla takasuoralla. Ero on sen verran Ojaan, että taitaa riittää tuo lisälenkki tuota voitto Hassille. Voittoon asti! Hassi tulee ja voittoon asti. Näinhän se menee, sieltä tullaan. Riittääkö se? Taitaa riittää. Kyllä, Oja on kakkonen. Ja Laura Suvanto kolmas, sitten Ylihellä neljäs ja Burenius viides. Siinä oli tämän lähdön järjestys.
Siirillä Pohjois-Häme Honda Civicillä. Ja se oli muuten Siirillä, joka tuossa edellisessä lähdössä oli se meidän kummituskuljettaja. Se on, nyt sekin selvisi, Juha Siirillä Pohjois-Häme Honda Civicillä. Eli näin, Koskimaakangasaho, Siirillä, Helin ja Jalava. Näin lähdetään Koskimaa kivittää siinä hyvin tuohon ykköspisteelle. 99 kanssa, eli Siirilän kanssa. Ja Siirilä sitten tuonne pehmeälle soralle pääsee sieltä tulemaan takaisin ratalinjalle. Se on meillä pikkusen pehmeä tuo hiekka tuolla ulkopuolella tästä pääsuoran jälkeen. Eli sinne kun lentohiekkaa uppoot, siellä oot ja pysyt niin kauan kuin piikki tai hinuri käy hakemassa pois. Koskimaa tulee kärkipaikalla, kun ekaa kierrosta lasketellaan 66. Kangasahon Toni tulee kakkosena. Miten nämä herrat ratkovat? Menevät suoralla ratalinjalla. Niin menee myös 99 Siirilä ja 11 numerolla Helin. Ja mitä tekee täältä sitten Jalava? Jalava numerolla 17 heittää lisälenkin pois. On kyllä ehkä luvattoman kaukana tuosta muusta ryhmästä, vaikka lisälenkki nyt alta onkin ajettu pois, niin ero tuohon muuhun ryhmään on sen verran, että ei sinne enää sitten voittokahinoihin tulla mukaan. Koskimaa edelleen kädessä, Kangasaho kakkospaikalla keventävän, nämä herrat ylittävät. Ja sitten Siirillä numerolla 99 seuraavalla paikalla ja ei lisälenkille tästä kolmikosta kukaan. Ja mitä tekee 11, meinas lähtee siinä Helin arpo, että meneekö lisälenkille vai en. Ja sitten tulee ehkä turha jarruttaminen siinä, kun arpoo, että meneekö lisälenkille jahi tahi en. Ja kun en sitten päättänyt, että menen, niin on pakko mennä suoralla ratalinjalla ja näin. Tämä koko nelikkö joutuu menemään sitten vikalla kierroksella lisälenkille. Joo, pikkusen aikaisemmin kannattaa tehdä ehkä päätös siitä, että meneekö lisälenkille vai en, ettei tule tuota tilannetta, että jarrutaan siinä suulla. Näin Koskimaan lisälenkille, Kangasaho ja niin sinne menee myös Siirillä. Ja Helinikin se on sitten hoidettava pois tällä kierroksella ja nyt se menee tyylikkäästi. Näin se menee ja tässä samassa järjestyksessä tullaan myös Ruutulipulle ja Jalava tämän lähdön viides. Kuljettaa tämän viimeiseen lähtöön tästä toisia alkueriä KRC-luokassa. Näin lähtee tämä ryhmä sieltä vyörymään ja miten tämä paketti jakaantuu. 4 numerolla sieltä irtaantuu Mäkinen kaikkein parhaiten. Tuulioanna hakee siinä kakkospaikkaa. On ulkopuolella, kun mennään tuo kakkospiste läpi, mutta luikertelee sieltä Tuulioanna itsensä kakoseksi. Näin Mäkinen ja Rusila tässä vaiheessa ykkös-kakkospaikoilla, kun tullaan takasuoraan ulos. Katsotaan sitten tuo muu ryhmän järjestys. Mäkinen siis kärjessä, Tuulioanna kakkosena. Mäihänen tulee kolmantena, sitten Kallio tulee neljäntenä ja viidentenä numerolla 12 ajava Mursula ja hän menee lisälenkille näin. Jarmo Mursula Etelä-Pohjanmaa keltaisella Bravolla käy heittämässä tuon lisälenkin alta pois ja katsotaan sitten riittääkö se nousemaan tuolta viidenneltä sijalta paremmille sijoituksille. Näin Mäkinen edelleen kärjessä, Tuulioanna Rusila kakkospaikalla. Ja Mäihäniemi kolmantena, lähteekö tästä kärkikolmikosta kukaan lisälenki. Tuulioanna hoitelee lisälenkin alta pois ja tulee takaisin kolmospaikalle. Siinä 14 Mäihäniemi ohittaa, mutta nyt sitten se tilanne, että ei Mäkinen eikä Mäihäniemi ole käyneet lisälenkillä. Ja nyt olisi sitten Tuulioannalla paikka. Siinä on puhdasta rataa edessä nyt pommittaa mahdollisimman lähelle tätä kaksikkoa. Ja saa kyllä Mäihäniemen, on jo pellissä kiinni suurin piirtein, ero on niin pieni. Että tuosta kun nyt sitten vielä takasuora ja tuo keventävä osio menee hyvin ja notkon pohjalla käynti. No en tiedä Mäkisen kanssa sitten miten käy. Tomi Mäkinen lähdettävä lisälenkille ja leikkaa sinne noin. Ja Mäihäniemi myöskin ja Tuulioanna sieltä sitten vaan rivakasti kohti Ruutulippua. Ja sanoisin, että voittaa Tuulioanna. Hyvä veto Tuulioanna Rusilalta. Voittaa lähdön. Mäkinen on kakkonen, Mäihäniemi kolmas. Sitten Kallio neljäs ja Mursula viides. All right.
No niin, otetaan uudestaan sitten tämä äskeinen lähtö. Kangasaho, Rusila, Mäkinen, Mursula, Kallio. Näin lähtevät V-1600 uudemman kerran, ja nyt tämä sitten oli Mäkiselle eduksi. Tuuli-Joanna jäänyt kakkospaikalle äskeisessä ikassa yrityksessä. Tuuli-Joanna pääsi kärkipaikalle, ja nyt sitten onkin haastaja paikalla tässä, ja näin Tomi Mäkinen Nokialta tulee kärkipaikalla. Näin tullaan, Mäkinen tuo Fiat Bravoa kärjessä, ja Tuuli-Joanna Rusila Astralla siinä kakkospaikalla. Tullaan piippuhyllylle, 66 numero lähtee sieltä, eli Kangasaho lisälenkille 60, Kallio tulee kolmospaikalle, ja näin sieltä lisälenkiltä Kallioaho, ja 12 myöskin sieltä tulee Mursula lisälenkiltä, eli Kangasaho ja Mursula ovat käyneet lisälenkin heittämässä, mennään hevosen kenkään, ja miten sitten Mäkisen Tomi ja Tuuli-Joanna Rusila tulevat takasuoraan aivan peräkanaa tuolle keventävälle. Nyt jomman kumman kannattaisi mennä lisälenkille, koska jos jätetään viimeisen varaan, niin sieltä ei sitten kertakaikkiaan löydy sitä tilaa. Ja Tuuli-Joanna ikään kuin lukee ajatukset, menee nyt sitten vaan sulava nopea läpiajo siitä ja vielä kerkeää kakkospaikalle siihen, kun takaa tulee 66 Kangasaho, eikä ennätä iskeä Tuuli-Joannan iholle kiinni, ja näin Tuuli-Joanna Rusila nyt vaan sitten lappua lattia ja yrittää saada tuo Mäkisen Tomin ero mahdollisimman pieneksi, ja näin sitten lisälenkille, kun Mäkinen joutuu menemään, niin siinä olisi mahdollisuus ottaa tämä lähdön voitto. Nyt ei mennyt kyllä hevosen kenkä Tuuli-Joannalla putkeen, ja tuo ero kasvaa sitten äkkiä. Pieni virhe tuolla hevosen kengässä, ja ero kasvaa ehkä liian suureksi, ja näin Mäkinen kerkiää tämän lähdön voittamaan. Täältä tulee Mäkinen kohti ruutulippua ja voittaa noin puolen auton mitalla. Tuuli-Joanna kakkonen ja sitten Kangasaho kolmas. Neljänneksi Kallio ja viides Mursula. Siinä tuo järjestys. Näin tulevat tää jälleen 1600 ja numero 111 Ylihellä menee kärkipaikalle. Hassi taisi olla kakkosena. Kyllä Koskimaa nousee kakkospaikalle, kun hevosen kenkään valutetaan, ja Hassi on siinä kolmospaikalla. Näin se on katsottava. Jukka Ylihellä tulee ensimmäisenä tuota takasuoraa. Koskimaa lähettää aivan takalistoilla kiinni. Ja sitten Hassi kolmantena 19 numerolla Purenius ja sitten vielä Pasi Helinen. Hassi, Purenius ja Helin kävivät heittämässä lisälenkit, ja näin sitten Koskimaa sekä Ylihellä Koskimaa ykkös- kakkos järjestyksessä olevat kuljettajat. Ei lisälenkkiä vielä heitettynä, tuo jälkimmäinen kolmikko tosiaan kaikki lisälenkin kävi heittämässä, ja näin tullaan. Jukka Ylihellä Fiat Bravolla on edelleen kärjessä, ja kumpi nyt sitten heittää lisälenkkiä vai jättävätkö molemmat viimeisen varaan? Ei kyllä, ja Jari lukee tilanteen ja tietää, kun on tuossa kakkospaikalla, että tämä on ainoa konsti iskeä, ja näin. Ei pääse Hassi sieltä Koskimaan ohi, vaikka oli jo lisälenkin heittänyt, ja näin Koskimaa säilyttää kakkospaikkansa. Hassi kolmantena, sitten Purenius ja Helin siinä järjestys, ja nyt sitten ratkeaa, kuinka hyvin sieltä pystyy Ylihellä irtaantumaan tuosta ryhmästä, vai ajaako muu porukka kiinni. Kyllä Koskimaakin menee leveäksi, melkein rauta-aitoja nuolen tulee tuota hevosen kengästä ulos, ja ero taitaa olla sen verran iso, että sieltä Ylihellä kerkeää lisälenkin heittämään ja tulemaan ruutulipulle ennen Koskimaata. Näin kyllä se on, ja auton verran Koskimaa häviää, on kakkonen, tuo Hassi kolmas, Purenius neljäs ja Helin viides. Thank you.
näin V-tonni 600 viimeinen lähtö ja kärkeen ajaa numerolla 2 Jukka Oja. 99 Siirillä sitten 14 numerolla Mäihäniemi. Siinä tuo kolmen kärki. 2, 4, 5 kaikki kuljettajat siellä mukana ovat. Näin takasuoraan tullaan ja Jukka Oja edelleen kärkipaikalla ja Siirillä kakkosena. Mäihäniemi kolmantena, sitten tulee 16 Suvannon Laura ja Jalavan Mika paketin viimeisenä ja näin Laura ja Mika menevät lisälenkille, eli Laura Suvanto, Mika Jalava molemmat lisälenkiltä ulos, 16-17 numerot autoissa ja palaavat samoille paikoille tokikin. Eli tuonne nelos-vitos paikoille, mutta tässä se sitten se suola on, miten onnistuu tämä kierros, kuka lähtee lisälenkille, kuka ajaa vielä ratalinjaa. Johtava kuljettaja hyvin pitkälle määrää sitä tietysti, että millä kohtaa hän lisälenkille lähtee ja useimmiten se jää sitten viimeisen kierroksen varaan, niin kuin nyt Jukkakin tekee. Menee suoralla ratalinjalla, mutta Siirillä menee lisälenkille ja Mäihäniemi suoraan, eli hänen on kierrettävä lisälenkki ja Suvanto ei nyt sitten päässyt sen verran lähelle, edelleen tuo neljäs tila, samoin Jalavalla viides tila, eli ei lisälenkistä mitään hyötyä tässä vaiheessa ollut. Ja kun täältä sitten Jukka Oja sen verran eroa on, pääsee sitten lähtemään lisälenkille ja sieltä tulee no pieni ajovirhe noustaessa piippuhyllylle, mutta tuskin häiritsee, Jukka voittaa tämän lähdön. Vai voittaako sittenkään? No voittaa nippanappa ja 99 Siirillä kakkonen, Mäihäniemi kolmas, Suvanto neljäs, Jalava viides. Eli no niin, eiköhän tuo nyt ole oikea järjestys tuolla lähtöpaikalla, eli siellä tosiaan Koskima, Mäkinen, Oja, Siirillä, Hassi ja Purenius, lippu alas ja ei muuta kuin lähdetään menemään eteenpäin. Näin, ja sieltä sitten lähdetään tulemaan. Ajetaan 5 kierrosta ja näiden 5 kierrokselle täytyy sitten sälyttää se lisälenkki ihan numerolla 4. Mäkinen menee kärkeen Koskimaan kakkosena. 99 Siirillä oli seuraavana siinä ja oliko Mäkinen siinä sitten nelospaikalle. 2, 4, 6 kaikki kalusto liikkuu, on hevosen kengässä ja tosiaan 5 kierrosta ajetaan. Ruutulipulle myös tiedoksi, 5 kierrosta pitää paikkansa, hyvin menee. Täältä noustaan ensimmäistä kertaa piippuhyllylle, numerolla 4. Mäkinen tulee kärkipaikalla, sitten 2, Jukka Oja. 99 Siirillä heittää lisälenkin alta pois, Koskimaa kolmantena, Hassi neljäntenä ja Siirillä sekä 19. Purenius käyvät heittämässä lisälenkin alta pois ja näin sitten siinä heille pieni etu, vai onko? 5 kierrosta ajetaan, siinä kerkeää hyvin hakemaan vielä paikkaa itselleen tuolta, jos ei päästä kärkeä karkuun. Mäkinen toinen kierros täyttyy, on edelleen johtopaikalla Jukka Oja kakkosena, ei lähde lisälenkille, Koskimaa menee, Jari Koskimaa heittää lisälenkin alta pois ja näin. Siellä sitten Hassi kolmantena ja eikä pääse 99 Siirillä sitten Koskimaasta ohi, vaan pääseekö nyt tuikkaamaan ohi? Kyllä menee Koskimaasta ohi, menevät rintarinnan tuonne kakkospaikalle ja sitten oi oi! Juuri ja juuri pysytään hyvin pyörillä. Koskimaa nousee takaisin tuohon Siirilän eteen ja näin tuon parin taistelu jää siihen. Edelleenkin Mäkinen ja Oja, kärki kaksikko, ei lisälenkkiä ajettu vielä, tulevat piippuhyllylle. Ei lähde nelonen vieläkään ja Oja Jukka sen tekee nyt ja samoin tekee myös voittohassi sen ja täältä tulee Koskimaa, nousee kolmanneksi, ei kerkiä Ojan eteen ja sitten pyörähtää 99 Siirillä siinä ja takana tuleva voittohassi kärsii siitä ja ottaa pikku klikin ja pyöräyttää ja on paketin viimeisenä. Hevosen kengästä tullaan. Tommi Mäkinen ainoa, joka ei lisälenkkiä ole vielä ajanut, tulee kärkipaikalla, mutta on sen verran etumatkaa muihin. On pystynyt kasvattamaan tuota etumatkaa. Luulen niin, tiedän niin, että lisälenkki riittää.
ja hän voittaa tämän lähdön, menee sinne A-finaaliin, elikkä tai siis näin Mäkinen jatkaa, sitten Oja jatkaa ja Koskima. Ei me tokikaan vielä, tässä on vielä yksi kierros jäljellä, ei nyt vielä nuolaista ennen kuin tipahtaa, kun tässä jo menee tässä vanhalla kaavalla vielä. Ja Hassilla ongelmia, taitaa ajaa pösön, ei ainakaan vielä pois, luulin, että menee tuolta varikkotielle, menee ylemmältä varikkotieltä pois. Ja näin riutulippu alkaa heilua ja täältä tulee 4. Mäkinen voittaa tämän lähdön. Näin Oja on 2. ja Koskimaa 3. He menevät tästä lähdöstä eteenpäin. Tämä lähdön 4. on 99 Siirilä, 5. Purenius ja Hassi 6. No niin, turvalippu väistyy katolta ja saman tien se lähtee myös pois tuolta lähettäjän kopin edestä. Kangasaho, Rusila, Ylihellä, Mäihänemi, Suvanto ja Helin. Sieltä lähdetään tulemaan ja Tuuli-Joanna Rusila ampaisee kärkipaikalle. 66, Kangasaho 2, 111 Ylihellä. Mäihäniemi sitten, taisi olla Suvanto ja Helin siinä tuota järjestössä, kun ne hevosen kenkään mennään ensimmäistä kertaa. Tuuli-Joanna valkoinen auto tulee kärkipaikalla sieltä. Näin on, alkaa eka kierros pikkuhiljaa täyttyä ja Toni Kangasaho on kakkospaikalla 111, Jukka Ylihellä edelleen siinä kolmospaikalla, sitten Tero Mäihäniemi nelospaikalla, Tero menee lisälenkille ja niin menee myös Suvannon Laura sinne, eli otetaan tuolta 14 ja 16 kävivät siinä heittämässä lisälenkit pois. Tuuli-Joanna ja Toni ja Jukka siellä hevosen kengässä, kärki kolmikko tulevat takasuoraan. Tuuli-Joanna edelleen kärkipaikalla, Kangasaho kakkospaikalla ja Ylihellä kolmospaikalla. Sitten 11 Helin, joka ei ole lisälenkkiä ajanut, ja sieltä tulevat jo Mäihäniemi ja Suvanto Helinin iholle kiinni, koska Helinin on kohta lisälenkki heitettävä. Ja sieltä ainakin Mäihäniemi tulee hyvin kaventanut tuota, no Helinin nähden kyllä tuon eron, mutta kärki kolmikko on kyllä luvattoman kaukana sitten aikana, he kyllä lähtevät tekemään noita lisälenkkiä jonkun ajan kuluttua. Näin Rusila keventävällä kärjessä, Kangasaho edelleen 2. Ylihellä 3. Helin 4. sitten Mäihäniemi ja Suvanto viimeisenä. Ja nyt menee 111, eli Jukka Ylihellä lisälenkille ja tulee takaisin kolmospaikalle. Helin käy lisälenkille ja sen jälkeen sitten sieltä tulevat niin Mäihäniemi kuin Suvantokin ohjaa Pasi Helin paketin viimeisenä. No niin, ollaanko me nyt kolmannella, yksi kierros vielä, eli joo, yksi kierros ja täältä tulee Tuuli-Joanna Rusila, mitä tekee, lähteekö nyt tässä vaiheessa vai jättääkö viimeisen varaa, menee lisälenkille näin ja saa sinne perään myös 6-6 Kangasahon, niin sen jälkeen kaikki on lisälenkin heittäneet ja näin Tuuli-Joanna kärkipaikalle takaisin. Samoin kuin Kangasaho kakkospaikalle, 111 Ylihellä 3. Sitten on Mäihäniemi, Suvanto, Helin, eli siinä tuo järjestys, kun vikalle kierrokselle lähdettiin. Ja eipä tuossa sitten sen ihmeempää muutosta laita tapahtua. Noin, sen Tuuli-Joanna pölläyttää keventävältä yli, pieni hyppy. Samoin sieltä tulee Kangasaho Ylihellä. Mäihäniemi, Suvanto ja Helin. Näin riutulippu heilo. Tuuli-Joanna voittaa, Kangasaho 2, Ylihellä 3. Ja he menevät finaalilähtöön ja näin karsiutuneita ovat 14 Mäihäniemi, 16 Suvanto ja 11 Helin.
Näin Veto, tonni 600 set ovat liikkeelle ja sieltä sitten tosiaan koskee tuo neljä Mäkinen ja Rusila sitten ojaa. Sinne tulee hyvin mukaan 66 numerolla Kangas, Aho ja sitten Koskimaa. Näin mennään ensimmäistä kertaa tuohon hevosen kenkään. Mäkisen ajokiko sieltä sitten tulee ensimmäisenä ulos, Tuulioana kakkosena, sitten Oja kolmantena, 66 Kangas, Aho, sitten Koskimaan Jari tässä järjestystä ja Koskimaa lähtee ekalta heittämään lisälenkin, niin menee myös Ylihellä, Jukka ja Jari lisälenkin alta pois ja ehkä hyvä ratkaisu tässä tilanteessa, koska olivat paketin viimeisenä ja nyt sitten saa lähteä rauhassa luikertelemaan ja yrittää tuota etumatkaa kaventamaan mahdollisimman pieneksi. Näin tullaan, Mäkinen edelleen kärjessä, Tuulioana Rusila tulee siinä kakkospaikalla, pompauttaa omaa valkeaa ajokkiansa kakkospaikalla ja näin tullaan piippuhyllylle ja menee nyt lisälenkille. Oja Jukka menee sinne lisälenkille, 6-6 ja Kangas, Aho ei, miten Oja, kerkeääkö, kerkeää siihen Jarin eteen ja sitten tulee tiukka paikka, mutta pääsee Oja karkuun siitä, tai nyt karkuun, mutta selkeästi tuohon Koskimaan eteen ja näin tämä parivaljakko käy nyt sitä kovaa vääntöä ja siinä pilkitään molemmilta vasemmalta oikealta, oikealta vasemmalta, yritetään koko ajan Koskimaa hakee härnää Ojaa siinä oikein kunnolla ja toki tätä kannattaa seurata, koska nämä kuljettajat täällä kärjessä ei ole lisälenkkiä heitänyt, mitä tekee Mäkinen tässä vaiheessa, ei mene, Tuulioana lähtee lisälenkille, tulee nyt sieltä äkkiä, tulee sieltä, ruumuta ja tulee siihen hyvin, pitää Ojan ja pitää Koskimaan takana, hyvä Tuulioana. Ja nyt sitten edessä olevat kuljettajat, heidän on lisälenkki ajettava. Ja nyt sitten Rusila sotke ja kavena tuo ero niin pieneksi, että kun äijät edestä lähtee lisälenkille, niin se on sitten tuota selvää pässin lihaa. Nätisti vielä hevosen kenkä läpi sieltä ja sitten tullaan takaa suoralle. Edelleen pystyy Mäkinen olemaan ykköspaikalla ja 6-6 Kangas, Aho kakkosena ja Tuulioana on erot kaventanut tuota. Nyt menee sitten Mäkinen lisälenkille ja niin menee myös tuota Kangas, Aho ja Tuulioana tulee sieltä ja menee kärkeen ja lähdetään viimeiselle kierrokselle. Upea taktinen veto Tuulioanalta. Nyt sitten pää kylmänä tämä viimeinen kierros. Hoitele se koko äijä parvi sinne taakse ja näytä ne kuuluisat närhen kikkens kokkelit ja pidä tuo kärkipaikka koko ajan. Hevosen kenkään mennään. Tuulioana tulee sieltä ensimmäisenä. Aukaisee takaa suoraan, tulee keventävälle. Tuulioana Rusila ykkösenä ja voittaa tämän päivän. V-tonni 600 setelee. Nyt mitään ihmeempää tulee viimeisessä kurvissa. Ja täältä tulee Tuulioana. Hieno ajo, loistava ajo. Voitto tulee. Sitten on Mäkinen, Koskimaa, 66 Kangas, Aho, Oja ja 111 Ylihellä. Se oli siinä. Loistava ajo Tuulioanalta. Ratti kävi tyylikkäästi ja hieno voitto tässä V-tonni 600-sissa. Ja sitten luokka 3 eli V-tonni 600, vakiotonni 600-set ja siinä kolmanneksi tänään kilpailun numerolla 1 Jari Koskimaa 24 pistettä. Pojat on lähtenyt oikein avatikkaulaa, kyllä se on hienoa tuollainen. Ja kakkoseksi ajaa kilpailija numerolla 4, Tomi Mäkinen. 25 pistettä Tompalle tänään ja hopea. Ja sitten voittaja tämän päivän kilpailussa. En mä vois enää tämän iloisempi olla kuin kilpailija numerolla 3, Tuulioana Rusila. Voittaa 27 tongoa ja täytyy sanoa, että A-finaalissa näytti kypsää taktiikkaa, piti nää äijäkörmyt takana mennen tulle ja palatessa. Ei ne ollut mitään sanottavaa A-finaalissa, kun Tuulioana pesi koko poppoa. Hieno ajo. Ja tässä nimenomaan toi lisälenkin oikea oppinen käyttäminen, niin se toi Tuulioanalle tuon voiton. Hieno ja onneksi olkoon Tuulioana.